niin nyt me ollaan videolla. Me tehdään taas jälleen kerran YouTube-video tämmöselle ja kiivetään tämmöselle isolle puulle. Tää itse asiassa on minä, kun nuo YouTube-kaverit ei halua. Mulla itse asiassa 4 tilaajaa. Taas jälleen kerran. Vois oikeesti, jos mä nyt tipun tästä. Oikeesti. Mikko ja Max, auttakaa mut. Mikko, anna kännykkä. Mikko, anna kännykkä. Mikko, anna kännykkä, Mikko. Ei oota. Sä saat kohta. Kiitti, Mikko. Toivottavasti tää nyt kestää. Ei tää sit kun jos mä pääsen tän läpi eikä tipu, niin kyllä tää vielä sittenkin jatkuu. Hei, tossa on kivi. Mä oon kiven päällä. Siinä on kivi. Siksi mä en Ui. Kato tota. Siis katsotaan. Sieltä tuli puuja. No niin, nyt nähdään kun toinen. Ota säkin haaste. Mä heitetään kepin sulle. No ota joku muu. Rax tuli. Mitä järkeä tossa on? Ihan helppo. Mitä sä muka tällä teet? Kuvaan. Mitä järkeä? Mitä järkeä? Paitsi sä. Mut sä et sit liikuta tätä tällain. Et sä vaan pidät tätä paikoilla. Ja näytät, että sinne mennään. Ei vaan istu paikalla, mutta sä vaan saat seurata, et sä täältä liikuttaa. Ota vaan. Oh. Mene. Tässä on tukelasti. Tonne. Sä itse halusit. Ei se ole. Mikko, haluat sä kuvata? Minne sä laitoit meidän lapio? Mun lapio. No haetaan. Itse asiassa murrat puolella musta. Mikä haetaan? Nyt taas jälleen kerran. Että katsokaa jos näette. Suomennettuna. No! Move.
Ai tuosta tonne. Ai tästä tonne. Ei kukaan tosta. Katsokaa, tuo jätkä suunnittelee, että tosta hypättäis noin iso lähtee tonne. No minä näytän, kun tuo jätkä vetää. Ota tuo hyppää. Minne sinä menet? Sinä et. Nyt on se pää kiinni. Me lähdetään nyt kotiin. Tänään tulee vielä lisää YouTube-videoita. Moikka! Perustiina.